Tänään meillä esittäytyy tässä tilaisuudessa toimistosissien verkoston jäsenten suosittelemia yhteistyökumppaneita kertoen, minkälaista tilaa ja ohjelmaa on tarjolla pikkujouluun täällä pääkaupunkiseudulla. Ja esittäytymisvuorossa meillä on tänään Top Lounges, Kuninkaanlohet, Beach ja Helsinger. Aloitetaan ensimmäisenä Kuninkaanlohista, eikö vaan? Pannaan homma käyntiin. Mervi, ole hyvä. Kiitos, kiitos. Kuuluuko sinne päin? Kuuluu hyvin. Hyvä. Elikkä tervehdys Kuninkaanlohista. Ihana nähdä asiakkaita ja ihana nähdä teitä kollegoita siellä ruudun toisella puolella. Minä olen siis Mervi Repo, olen Kuninkaanlohissa myyntipäällikkönä ja meitä täällä myyntitiimissä toimii minun lisäkseni myöskin pari muuta henkilöä. Ravintola Kuninkaanlohet siis sijaitsee Vantaankoskella Kehä 3 ja Hämeenlinnantien kulmauksessa, ja meillä on täällä kaksi aivan uniikkia kohdetta, eli vanha viilatehdas ja sitten Kuninkaan kartano. Ja näissä molemmissa tiloissa toimimme sitten ja järjestelemme pikkujouluja. Olemme avoinna tilauksesta, eli tarkoittaa sitä, että jokainen tilaisuus on uniikki, jokaiselle asiakkaalle erikseen järjestetty ja meillä on muutamia yleisiä tapahtumia tässä vuoden aikana ja sieltä meidän nettisivujen tapahtumakalenterista näitä pääsee katsastelemaan ja nämä on sitten yleisiä tapahtumia ja kaikille avoimia tilaisuuksia. Meillä siis tilat muuntuvat aina 10 hengestä tuonne 300 hengen kestityksiin ja näitä tiloja sitten voi varailla aina sitten ryhmäkoon mukaisesti. Meillä on molemmissa rakennuksissa myöskin tilaussaunat, eli jos haluaa pikkujoulujen yhteyteen vähän saunoja, niin sieltä vanhalta viilatehtaalta löytyy puulämmitteinen sauna ja sitten Kuninkaan kartanolta ihana tämmöinen spa-henkinen saunaosasto. Jos taija pikkusen scrollaa ylöspäin, niin näytän vielä noita meidän tiloja, eli siitä ylempää löytyy vanha viilatehdas ja hyvin tunnelmallinen avotakallinen tila. Ja täällä kiviseinäisissä saleissa tilaisuudet järjestävät noin 15 aina 300 henkeen. Ja pikkujouluaikaahan tämä tila on todella muuttuvainen ja tilaisuuksia pystytään järjestelemään sitten myöskin niin, että varaa vaikka tämän puolikkaan tilan tästä isosta salista. Sitten tämä alempi kuva tässä samassa slaidissa niin on Kuninkaan kartanolta ja siellä on hyvin juhlavat kustavilashenkiset kristallikruunun varustetut tilat ja nämäkin juhlavat tilat täällä pystyy järjestelemään illallistilaisuuksia, hienompia illallistilaisuuksia ja sitten myöskin no, vain kattoon rajana, eli räväkkäät juhlat myöskin tällä puolella. Ja järjestelemme siis pikkujoulua ihan, kun asiakas ottaa meille yhteyttä, niin ihan palveluketju toimii ihan sinne valojen sammuttamiseen asti, eli kaikki kuljetuksista lähtien järjestyy täällä meillä. Sitten tässä viimeisenä on meillä myöskin tämmöinen yleinen pikkujouluilta, eli järjestämme, no tämä on hyvin perinteikäs, eli stand-up pikkujoulujen merkeissä järjestetään joka vuosi tämmöinen illanvietto, ja tämä on yleinen illanvietto kaikille, eli pienet tiimit pystyvät tänne varaamaan pöytää, ja tämä on valmis paketti pikkujouluvaraajille, eli siellä on viihdettä ja siellä on ohjelmaa, ja herkutellaan sitten pikkujoulupufeen merkeissä. Ja tämä on perjantaina 11. päivä tuossa vanhalla viilatehtaalla ja kello 19 alkaa. Ja lipuhinta sinne on tuo 75 € per henkilö. Tässä oikeastaan minun osuus. Oliko mä nyt liian nopea? Ihan hyvä. Onko meidän kuulijoilla kysymyksiä Merville Kuninkaanlohista? Saat tosiaan laittaa sinne chattiinkin kysymyksiä ja mielellään avatkaa mikkiäkin ja kertokaa ja kysykää, jos on jotain. Ja sitten lopuksi vielä voidaan yhdessä vähän keskustella näistä pikkujoulun vietoista ja tarpeista. Ja jos teillä partnereilla on jotain kysyttävää, niin palataan siihen sitten lopussa. Mutta jos ei tule kysymyksiä
kuninkaanlohjien palveluista, niin mennään sitten seuraavaksi Piitsille. Ja Taneli, ole hyvä. Joo, moikka kaikille. Taneli Nieminen on nimi ja toimin Piitsillä liiketoimintajohtajana, mutta se käytännössä tarkoittaa sitä, että teen kaikkea mahdollista myynnistä ja kaljan laskemisesta tuonne Beachvolleyn ohjauksiin, että kaikkea mahdollista ja aina jos jotain on tarpeen, niin mun puoleen voi kääntyä. Mutta nyt tosiaan pikkujouluista juttua. Pystytään palvelemaan tosi vaihtelevasti yritysryhmiä isoista pieniin, eli ihan niistä pienistä 10 hengestä ylöspäin. 10 hengestä lähtien ja sitten mennään siihen, että täällä Pasilassa me pystytään 1000 henkeä sisään ja 450 henkeä sitten tuolla Salmisaaressa. Sen lisäksi meillä on vielä sisäbiitsi Tallinnassa, eli jos näyttää siltä, että haluaa jotain vaihtelua, niin mun kautta pääsee myös sinne käsiksi. Eli meillä on Tallinnassa mahtava Teras Beach, vanhalla terästehtaalla sellainen samanlainen konsepti kuin täälläkin, niin se on tosi makea. Aloittelutus kuuluu pieniä ääniä. Välissä meille myyntitykki Juha tuossa esittelee tiloja samalla seuraaville asiakkaille. Mä oon täällä Beachin plus 26 tälläkin hetkellä nauttimassa päivästä shortsit jalassa. Tosiaan pikkujoulun sisältö onnistuu meille vain tehdä just niin kuin haluatte. Jos haluatte aktiviteettia, haluatte yhdistää siihen kokousta, mitä tahansa muuta alkuun, kaikki onnistuu. Yleensä pikkujouluihin kyllä mielellään kokousta kannattaa ottaa. Nautitaan vaan illasta mahdollisimman rennosti täällä lämpimissä tiloissa. Meillä on tosiaan 1000 henkeä asti kapasiteetti. Pystytään tekemään kaikki mitä tarvii itse. Meiltä löytyy kalustot, löytyy lavat, mitä ikinä. Mukavasti oli tuossa keväälläkin vietettiin viimeisiä pikkujouluja, mitkä oli siirtynyt joulukuulta ja saatiin nauttia monennäköisten huippuartistien esiintymisistä. Sen lisäksi, että meillä on niitä yksityistilaisuuksia, nyt on toki perjantait käytännössä melkein kaikki myyty tuosta marras-joulukuulta, mutta vielä joitain saattaa löytyä, jos hyvä tuuri käy. Mutta sitten on tuo avoimet pikkujoulut vaihtoehtona vielä, eli tosiaan joulukuun alkupuolella on sitten tällainen, vähän niin kuin mitä kuninkaanlohillakin oli, eli pystyy ostamaan lippupaketteja porukoille. Siellä on saa pienemmälläkin budjetilla, ei tarvitse paljon rahaa laittaa, niin pääsee osalliseksi isoihin bileisiin. Se on aina hyvä vaihtoehto myös. Löytyy rappanaa, Windows 95-mäniä ja sitten sen lisäksi kaikkea muuta pientä ohjelmaa, hyvää ruokaa, juomaa ja yhdessä oloa, niin se on loistava paketti. Sitä kannattaa myös ilman muuta harkita. Eli siihen löytyy vähän erilaisia lipputyyppejä, eli löytyy sekä illallisella että sitten sellaisella, jossa ei ruokailua ole mukana, niin sitten pystyy vähän valitteen, mikä sopii teidän ryhmälle. Haluatteko tulla aikaisemmin nauttimaan illasta ruokailemaan vai sitten pikkusen myöhemmin sisään ja sitten vaan keskittyä siihen itse bileosuuteen. Täältä löytyy varmasti kyllä hyvät bileet aikaiseksi. Ja jos on mitä tahansa kysyttävää, kysykää ilman muuta. Me ollaan täällä minä, Juha Veijot myyntitiimissä. Beachin nettisivuilta löytyy yhteystiedot ja saa millä tahansa muullakin välineellä yrittää tavoitella LinkedInissä tai missä vaan. Palvellaan kyllä ja varmasti saadaan teille loistavat pikkujoulut aikaiseksi Beachille. Mun puolesta oikeastaan muuta. Siinä meidän konsepti nopeasti ja ytimekkäästi selitettynä. Ei muuta kuin jos kysymyksiä, niin antakaa tulla. Onko kysymyksiä Tanelille? Mä mietin tilaisuuksien pukeutumista, että onko se aina sitten shortsit tai joku uikkarihomma, että kun jengi viettää siihen pikkujouluun, niin miten ne pukeutuu? Joo, kyllä me suositellaan, kun täällä on 26 astetta. Toki meillä on välillä niitä, jotka tykkää vaan pitää pitkät päälle ja kääriä sitten hihat ja lahkeet, mutta kyllä me suositellaan ilman muuta, että shortsit ei paita, tai sitten naisilla toimii kukkamekko, muu vastaava kesämekko, mikä ikinä löytyykään, niin ne on ne parhaat vaihtoehdot täällä, että kyllä me halutaan, että me ollaan rantatunnelmissa niin sanotusti. Sitten paljaat varpaat tai släpärit jalkaa tai jotain muuta vastaavaa. Mutta joo, ilman muuta pukeudutaan kevyesti ja pyritään olemaan niin lähellä kesää, kun vaan vähänkin pystytään, vaikka ollaan missä tahansa vuoden ajassa menossa. Okei, kiitos. No niin, hyvä. Katsotaan nyt sieltä, että onko meillä Pyry valmiina. Vai oliko Taneli vielä sulla jotain? Ei oikeastaan muuta. Jos on kysyttävää, niin antaa tulla. Mielellään palvellaan, jos vaan jotain tilaisuuksia on tulossa. Kokouksista ja tykytoiminnasta ja tykyjutuista aina tuonne isoihin pikkujouluihin asti.
Toi on aika hauska, se on niin erilainen toi teidän konsepti, että mietitpä vaikka jotain koulutus- tai kokouspäivää siellä, että saa laittaa tuolit biitsille ja olla siinä ihan ei niin kuin todella erilainen poikkeuksellinen kokousympäristö, että sitä on aina itse halunnut kokeilla. Ehkä joku meidän toimitusten koulutuspäivä jossain vaiheessa järjestettäisiin teillä siellä, sitä ollaan suunniteltu. Eiköhän se saada onnistumaan, ja tosiaan kyllä tässä on ollut mukavia tilaisuuksia sillä, että on vedetty koko päivä. Että aamulla tulee vieraat ja ottaa kokousosuuden alkuun ja iltapäivällä käydään aktiviteeteilla. Meillä on huippu beachvolleyn ammattilaiset täällä ohjaamassa toimintaa ja sitten käydään saunomassa ja sen jälkeen illallinen ja sitten jatketaan bileillä vielä. Eli on saattanut mennä niin, että asiakas tulee 10 aamulla sisään ja sitten lähtee 2 yöllä ulos, että niinkin välillä käy. Hieno juttu. No niin, hei, kiitos Taneli ja Pyry. Sulla olisi nyt puheenvuoro. Tervehdys Helsingeristä. Eli olen Pyry Salminen, Helsingerin ravintolan johtaja. Mä kerron aluksi Helsingeristä ihan lyhyesti, että me ollaan tasan vuosi sitten tähän Helsingin ydinkeskustaan Kaivopihalle avattu alakartan ravintola, jossa on noin 55 asiakaspaikkaa salin puolella. Cocktail-kutsulle mahtuu siihen mukavasti 150-200 tuohon meidän koko ravintolasaliin. Mutta sitten erikoisuutena tämän toiminnan lisäksi niin meillä on 20 erikokoista kokoustilaa, missä kapasiteetti menee 2 henkilöstä tuollaiseen 20 henkeen. Että sellaiseen pienempään keskikokoiseen tapaamiseen nimenomaan. Ja erikoisuutena lisäksi sitten vielä, että meillä on kaikki palvelut saatavina kaikkiin tiloihin alakarttamaisesti. Et normaalisti, kun pitää 2 viikkoa aikaisemmin vahvistaa henkilömäärä ja viikkoa aikaisemmin vahvistaa erityisruokavaliot, niin meille saa varata kaiken etukäteen, löytyy noi kokouspaketit valmiina ja näin, mutta mitä ei pakko varata etukäteen. Tänne voi kävellä ovesta sisään ja kysyä, että olisiko teille 10 henkilölle just nyt kokoustilaa. Semmoinen, kun löytyy tilat ja tarjoulut siinä matkalla tai tilaisuuden edetessä, koska sitten meillä on myös palvelua varten, joka tilasta löytyy tällainen tarjoilijan kutsunappi, jota painamalla tulemme paikalle saman tien ja täytämme toiveet sitten kaiken järkevyyden rajoissa, kaikki mahdolliset toiveet. Tällä ei tarvitse soitella aulapalveluun, mistä ehkä vastataan. Itselläni on huonoa kokemusta. Meillä on kaikissa tiloissa on toi huippuluokan perustekniikka, eli langaton ledinäyttö, johon on sit myös ihan perinteiset piuhat tuossa takana piilossa. Tekniikka toimii meille erittäin mutkattomasti ja helposti, niin ei mene ekaa varttia käynnistellessä konetta uudelleen. Hinnoittelu menee siten, että on olemassa ihan perus tilavuokrahinnastot per tunti, saa jopa 1,5 tunniksi, mitkä menee näin, että 2 hengen tila on 35 € tunti ja sitten meidän isoin 20 hengen tila on 91 € per tunti. Mutta pääsääntöisesti käytämme hinnoittelussa minimimyyntiä. Eli siinä on hyvänä muistisääntönä, että ensimmäiset 3 tuntia, esimerkiksi 4 hengen tilassa minimimyynti on 120 €, eli toisin sanoen jokainen, kun syö ja juo 30, niin tila tulee täysin ilmaiseksi silloin. 4 tunnin minimimyynti on pikkusen enemmän, 5 tuntia pikkusen enemmän, ja sitten lopulta 7 tuntia on koko päivä, että siitä ei enää minimimyynnit sitten kasvaa. Eli ajatuksena tässä se, että me ei makseta tilavuokraa ainoastaan, jos sitä jäät on tarjolla tilauksen jälkeen siitä minimimyynnistä. Et pyritään, että ilma on ilmasta ja saa rahalle vastikätta. Meillä on peruutusehdot erittäin joustavat myös tällä hetkellä noista epävarmoista ajoista johtuen, koska nykyään on silleen, että joku peruuttaa viime hetkellä, toinenkin peruuttaa, ja sitten se onkin yhtäkkiä koko kokous tai tapaaminen Teamsissa, joten meillä pystyy 2 tuntia ennen tilaisuuden alkamista vielä peruuttamaan ilman minkäänlaista sanktiota. Et emme sakota teitä siitä, kun näin käy, koska ei sille voi mitään tällä hetkellä. Näissä tiloissa saa periaatteessa järjestää lähestulkoon mitä huvittaa. Tuoteesittelyjä, kokouksia, palavereita, pieniä syntymäpäiviä, yksityisiä illallisia ja lounaita. Ihan mitä mieleen tulee, niin kannattaa rohkeasti kysyä. Ja sitten toi ravintolan alakarta ja baarin paikka on luonnollisesti kaikille avoin aukioloaikojen puitteissa. Eli maanantai-tiistai ollaan 8.30-17 ja keskiviikkona ollaan 8.30-17 ja sitten keskiviikkona varauksia, jos tulee, niin sitten ollaan iltaan asti kyllä. Ja torstai perjantai automaattisesti tuonne 2:00 asti aamusta. Viikonloppuisin tilauksesta toistaiseksi. Että tosiaan koronaa, kun avattiin uusi paikka, niin haluttiin näin päin, että laajennetaan sitä mukaan, kun on syytä, ettei tarvitse karsia, koska ajat oli niin epävarmat silloin vuosi sitten. Salin puolella järjestetään kaiken lisäksi afterworkit torstaisin perjantaisin kello 16-18. Ja normaalisti, kun on ajatuksena, että siellä on halpas kumppalasi tai punaviini, niin meillä on ruokatuote siinä afterworkille. Sieltä löytyikin hyvin just. Eli tuossa on esimerkki siitä menusta, se on meillä työn nimellä tapas buffa aina. Et siinä on ajatuksella, että siinä on runsaasti tällaista pienempää herkullista syötävää.
Sitten saa vatsan ihan kokonaan täyteen, jos haluaa ottaa illallisen siinä rennostunnelmassa, tai sitten menee myös sellaisena napostelu-hetkenä ennen itse illallista sitten, missä ikinä se onkaan, toivottavasti meillä. No, hinta on edullinen 15 euroa per henkilö tuossa Afterworkissa, ja sitten on juomatarjouksia. Esimerkiksi nyt meillä on jatkuvana tarjouksena kuohuviinipullo 25 euroa tuohon aikaan. Sitten meillä on niin kuin pääsääntöisesti me ollaan otettu tehtäväksi tässä, ja me pyritään tosiaan täyttää kaikki toiveet järkevyyden rajoissa ja seinien puitteissa, mutta sitten myös kaikki palvelut saatavilla mahdollisimman mutkattomasti ja vaivatta. Et tuolla nettisivun etusivulla, siellä on heti ensimmäisenä, kun rullaa pikkusen alaspäin, niin siellä on varaa pöytä tai varaa tilanappi. Et se on ihan, onnistuu näin helposti, tai sitten soittamalla myyntipalveluun. Ja periaatteessa teidän ei tarvitse ilmoittaa meille muuta kuin, että koska olette tulossa, monta henkeä ja paljon budjetti, niin voidaan räätälöidä menutkin ihan tyhjästä teille ja taata, että ne tulee olemaan hyvät kaiken lisäksi. Nettisivulta saa laitettua myös tarjouspyyntöä myyntipalvelua tai mulle suoraan myös. Hovimestarin kanssa pyöritetään ihan me sisäisesti myyntipalvelua tässä. Siinä kun laittaa viesti, niin voi olla tällaiset väsyneet, mutta kylmän kohteliaat kasvot odottamassa viestin toisella puolella. Taustasta kerron sen verran, että Helsingerin omistaa Kandresta, ja Kandrestan taas omistaa Kansanterveysyhdistys. Eli käytännössä me ollaan Kansanterveysyhdistyksen ravintoloitsija. Kandresta on saanut alkunsa 50-luvulla sairaalakahvilla toiminnasta, mutta nyt se on kasvanut aika paljon. Nykyään on 30 ravintolaa ympäri Suomea. Meillä on uusia paikkoja Helsingissä, on ravintola Töölö ja sitten ravintola Helsingin, ja sitten on tullut muita kohteita kyllä tässä kanssa. Mutta tosiaan me tehdään ihan normaalia ravintolabisnestä ja liiketoimintaa, mutta voitot jaetaan osinkoina näille omistajatahoille, jotka näkyykin tässä. Eli Vanhustyön keskusliitto, Lastentautien tutkimussäätiö, Sydänliitto ja Mieli ry. Niin tämä menee ihan aidosti hyvään tarkoitukseen kaiken lisäksi. Pikkujoulujen suhteen niin me ollaan ehdottomasti enemmän sellainen rennon illallisen paikka. Meitä löytyy tuosta salin puolella kyllä myös sitten liikuteltava PA-DJ:tä tai pienempää esiintyjää varten. On puhujan mikkiä, siirrettävää näyttöä ja tällaista. Mutta Helsinger on vielä profiloiduttu ihan ensisijaisesti sellaisen vähän niin kuin etkoulupaikaksi. Niin siitä tuotetaan, mitä meiltä pyydetään, niin sillä mennään. Et nimenomaan tällaiset 3-4-5 ruokalain istuvat illalliset rennossa, hyvässä tunnelmassa, tasokkaasti, mutta ei liian fiinisti kuitenkin. Tämä on kaikille avoja, tänne saa tulla just sellaisena kuin on. Periaatteessa kaikki räätälöidään tyhjästä, että rohkeasti tarjouspyyntöä tulemaan budjetin kanssa, niin katsotaan siitä sopiva juhla juuri teille. Et meillä on valmiina pakettina kyllä, että on just vaikka tämä illallinen tai tällaisella buffetilla. Sitten samaa tapasbuffettia saa esimerkiksi hyvin mukavasti pikkujoulutilaisuuteen, jos ottaa sen rennoma vähän niin koktaan-tyylisen. Sopii tosi hyvin sellaiseenkin. Mutta lähtökohtaisesti räätälöidään tyhjästä, että tarjouspyyntö meille, ja me vastaamme siihen hyvinkin pian. Ja sitten lokaatiosta vielä, niin Helsingerhän on aivan ihanteellisella paikalla tuon suhteen. Tosiaan 3 minuuttia rautatieasemalta ei ole perillä. Kaivopihalla ollaan tässä. Ja esimerkiksi käyttää vaikka biitsillä surffaamassa ensin ja sitten tulee illalliselle siitä laittautumisen jälkeen Helsingeriin. Sehän on suorastaan helppoa. Rennon pummijunamatkan jälkeen muutaman minuutin päästä olette jo perille. Hyvät myyntipuheet, Pyry. Jätit viimeiseksi melkein tuon sijainnin, joka on siis ihan loistava teillä, siis oikeasti siinä stokkaa vastapäätä, että sen helpommin ei varmaan voi mihinkään päästä. Kyllä. Oliko sinulla vielä, Pyry? Mä luulen, että mun osuus on tässä. Mä vastaan kysymyksiin, kun niitä tulee. Mua ainakin kiinnosti, Mia, säkin kommentoit tuolla, että kuulostaa kivan joustavalta ja toimivalta, kun teillähän on niin kun nämä peruutusehdot ihan huipputasoa, että tosiaan todella helppo ne peruutukset tehdä, mikä on niin kun tähän aikaan niin kun todella tärkeä asia. Haluaisitko sä, Mia, kommentoida vähän, että mikä sinua herätti tässä puheenvuorossa, mitä Pyry kertoi, että mitkä asiat tuntui semmoiselta, tai miten tämä joustavuus yleensä? No mun mielestä on ihan hauska idea, että sä voit vaan tulla ovesta sisälle ja kysyä, että nyt tarvitaan yhtäkkiä 10 hengen kokoustila ja vähän tarjoilu, ettei siihen tarvita välttämättä monen kuukauden valmistautumista, että se kuulostaa ihan hauskalta ja just toi, että tuu sellaiseen kuin oot silloin kun haluat ja katsotaan mitä voidaan tehdä, niin se on ihan parasta tämän ajan toimintaa. Kyllä. Oliko jotain kysymyksiä vielä Pyrylle? Tai muita kommentteja? No,
Sittenpä päästetään Tero sinut ääneen. Joo, tervehdys. Mun nimi on Tero Lyyrä ja Top Lounge siis. Kuuluuhan yhteydet. Joo. Hyvä. Ja tervehdys teille kaikille. Aloitetaan meidän tilojen esittelyllä. Aloitetaan tuolta meidän Eteläesplanaadi 12 kattohuoneistosta. Ja erittäin keskeisellä sijainnilla Eteläesplanaadin puiston yläpuolella oleva kattohuoneistotila. Ja me tehdään täällä kokouksia, juhlia moneen lähtöön, erilaisia pressejä, promoja, edustuksia, illallis-, lounas-, aamiaistilaisuuksia, saunatilaisuuksia, näiden yhdistelmiä. Kapasiteetin osalta me saadaan tuohon meidän pääsaliin maksimissaan 48 henkeä illalliselle ja 36 henkeä kokouskäyttöön. Kaiken kaikkiaan meidän maksimikapasiteetti tässä tilassa on jopa 100 henkeen asti cocktail party -tyyppisesti, mutta pikkujouluja esimerkiksi pyöritetään paljon rennolla kalustuksella, semmoisia 5-60 hengen ryhmiä toimii erittäin hyvin. Tiloissa on 2 kattosaunaa, jos saunoja halutaan yhdistellä, niin saunoihin mahtuu yhtä aikaa jopa 50 henkeä, ja täällä pystyy naiset miehet saunomaan yhtä aikaa omissa tiloissaan, ja sitten tulla taas esimerkiksi pääsaliin keskelle, illallista varten. Saunoissa on Kasteen erikoissaunajärjestelmät, PTT-tutkimat järjestelmät, jotka ovat tutkineet, että parhaat löydöt, mitä sähkösaunoista löytyy. Aromaterapia suihkut, joista tulee tuoksut mukana ja näin poispäin. Meillä on 2 kattoterassia, jotka on ympäri vuoden käytössä Espan puiston yllä, ja sohva lounge. Ja jos halutaan jotain workshop-tilaisuuksia pitää, niin pystytään rakentamaan 4 erillistä tilaa täällä, jolloin pystytään 4 tilaan ajaantumaan. Sitten jos me mennään tässä samassa kiinteistössä eteenpäin, mennään meidän ateljeetilaan. Se on tosiaan samaa kiinteistöä, käynti sisäkauttakin mahdollista, mutta saapuminen siihen on Kasarmikatu 27 puolelta, eli tuosta suurin piirtein Savoin teatterin sisäänkäyntiä vastapäätä. Ateljeessa meillä on maksimissaan 26 hengen tilaisuuksia pystytään pyörittämään, ja pääpöydän pituutta pystytään säätelemään. Siellä on myös toisessa tasossa tämmöinen sohvalounge, ja toimii hyvin tuommoisiin ihan johtoryhmähallituskokouksiin, lounaisiin, illallisiin, jos sitten mihin tahansa NS-normaalikokouksiin. Sekä kattohuoneistossa että ateljeessa meillä on erinomainen tekniikka, tietysti nopeat netit, useita ledejä, joihin saa tietokoneita yhdistettyä. On äänentoistolaitteistoa, tilakohtaista äänentoistoa, on partyboksia ihan juhlahumuun asti. Ja sitten meillä on myöskin tuommoiset soundbar-konferenssivideojärjestelmät, eli myös hybriditilaisuudet onnistuu todella, todella helposti ja joustavasti. Ateljeesta semmoinen tässä kohtaa ihan uutinenkin, eli meillä aukeaa 1.10. tuon ateljeen suoraan alapuolelta, siinä on semmoinen pieni väliportaikko, niin tämmöinen uusi tila, joka kulkee meillä nimellä Ideaboksi. Ja Ideaboksia voi ihan sellaisenaan vuokrata, tai sitten se voidaan yhdistää tämän ateljeen yhteyteen niin, että voidaan järjestää 2 ryhmätyötilaa lisää. Voidaan myöskin järjestää ruokailut erikseen siellä Ideaboksissa, ja jahka siellä rempat ja sisustukset tulee olemaan valmiita, tullaan julkaisemaan tietysti heti kuvia ja videoita, mutta siitä tulee makea, vähän erilainen tila, tulette kuulemaan siitä perään. Kiinnostuneet voi olla jo siitä yhteydessäkin. Sitten me vaihdetaan kiinteistöä, mennään tuonne meidän Astoriaan. Astoria on Iso Robertin katu 14, ja sieltä löytyy iso pääsali, jossa saadaan istuvaan illalliseen maksimissaan 260 henkeä, ja siellä on myöskin iso parvi, että jos on teatterimuodossa jotain seminaaria, konserttia tai tämmöistä, tai sitten cocktailtilaisuutta pystyspöydin tehtynä, niin jopa 450 henkeä asti taittuu kyseinen tila. Siellä on myöskin backstagehuone, siellä on baaria, ja sitten siellä on erillinen tuommoinen Astor-kabinetti, joka tuossa nyt näkyy kuvassa,
oikealla puolella U-pöytämuotoisena. Sitä tilaa voi myöskin kalustaa hyvin monella tavalla, U-pöytää, luokkamuotoa, teatterimuotoa. Ja sen voi vuokrata omanaan, se on hyvin kustannustehokas tuommoiseen nopean syklinkin kokouksiin. Ja toimii semmoiseen. Sitten jos meillä on Astoriassa isompi tilaisuus, niin kabinetti on luonnollisesti myös sen tilaisuuden käytössä. Esimerkiksi pikkujoulujuhlissa niin kyseinen tila toimii erinomaisesti, vaikka salakapakkana, pelihuoneena, karaokehuoneena, jne. Astorian tekniikasta, niin siellä on valokuitu nopeat netit, pystytään tekemään erinomaisia myös striimauspalveluja sieltä taltiointineen. Ja kaksi videotykkiä, meillä on erittäin hyvä mikrofonijärjestelmä, langattomat mikrofonit joka lähtöön. Siellä on musiikit, musiikkiäänentoistot ihan diskotasoiseen äänentoistoon. Ja siellä on erittäin monipuolinen valaisutekniikka, jota on tässä nyt yhden partnerin kanssa kovasti myöskin rakennettu ja kehitetty. Kaikki valaisu on käytännössä säädettävää. Me saadaan sinne niin sanottu auringonpaiste, me saadaan sinne tarkoituksella vähän hämyinen illallisvalaistus, on paljon erilaista värivaloa, ja sitten uusimpana nyt, mikä me on itse asiassa lanseerattiin tuossa vieraille tämän viikon maanantaina, meillä on siellä tämmöinen projection mapping videosysteemi yhdistettynä tämmöiseen lasertykkiin, ja me saadaan huikeita visuaalisia ilmeitä saliin. Me pystytään räätälöimään asiakaskohtaisia mainosvideoita, asiakkaiden logoja. Me saadaan hirveä määrä erilaista tunnelmaa. Me saadaan salissa linnut lentämään, kalat uimaan. Ja ei niin, että se on jossain yhdessä seinässä, vaan se tunnelma on läpi salin. Se on esiintymislavalla, iso esiintymislava. Se on seinillä, se on lattioissa. Se pitää kokea ja nähdä. Ja esimerkiksi pikkujoulujuhliin, niin jos halutaan jotain vau-efektejä, niin nyt on sitten oikeasti hienoa. Ketä kiinnostunut on, niin kerron mielelläni lisää siitä. Ja löytyy myöskin niin stilkuvaa kuin videokuvaa näistä mahdollisuuksista, niin voin kertoa, että on hieno järjestelmä. Ja kaikki tämä valaisusysteemi lähtökohtaisesti kuuluu Astorian paketteihin, mutta nämä projection mapping videosysteemit ja laserit, niin niistä tulee lisähinta, mutta hyvin maltillinen sellainen. Yleisesti ruoasta ja juomasta kaikissa meidän tiloissa. Meillä on oma valmistuskeittiö, annan ehdottoman makutakuun. Tehdään kaikki aina itse erinomaisista raaka-aineista, kauden raaka-aineita painottaen, erinomaista reseptiikkaa, ei oikasta, ei eineksiä. Ja anniskeluoikeudet on kaikissa meidän tiloissa hyvin maltillisella juomahinnattelulla ja räätälöidään asiakaskohtaisesti sitten sellaisia juomapaketteja, kun asiakas haluaa. Sitten tuon Astorian yhteydessä meillä on myöskin tämmöinen Astoria-klubi, josta tuossa nyt vähän videota pyörii. Ja Astoria-klubi on tarkoitettu siihen, että me tehdään siellä tasokasta musiikkia, taikuutta, komediaa. Astoriaklubi.fi nettisivuilta pystytte käydä katsoa tämän hetken ohjelmaa. Siellä lisätään koko ajan ohjelmaa. Siellä on nyt juuri julkaistu esimerkiksi erinomainen Tuomo Prättälän konsertti groove-meininkiä, jossa isolla orkesterilla tullaan esiintymään. Siellä on Magic Nightia, siellä tulee huikeaa komediaa, sellaista, jota ei ole oikeasti ennen Suomessa nähty. Ja sitten meillä on siellä tuommoinen show at dinnerilta, se on ensimmäinen 12. Sinne voi yritykset ostaa omia pöytiä, sinne voi ostaa ihan yksi lippu kerrallaan tietysti tuolta lippu.fistä myöskin lippu, ja jos yritykset haluaa jotain räätälöintiä sitten tilaisuuteen, niin mun kautta kerron mielelläni vaihtoehdosta, mitä löytyy. Ohjelmana siellä on Sami Pitkämö ja isolla bändillä Frank Sinatra teemaisesti tullaan ilta vetämään. Muista meidän ohjelmista, niin kaikki meidän tiloihin saa erittäin monipuoliset ohjelmat. Meillä on laaja artisti, bändi, musiikkitarjonta, samoin taikuutta, komediaa, erilaisia teemaohjelmia. Et voi sanoa, että lähestulkoon kaikki ohjelmat järjestyy avaimet käteen periaatteella ja tasokkaasti kaikkiin meidän tiloihin.
Jos tarvii tilaisuuksia, liikelahjoja ja mainostuotteita, nekin onnistuu meiltä yhden luukun periaatteella. Ja sen verran vielä voisin tuohon lopuksi sanoa, että tullaan meidän nettisivuilla kohta julkaisemaankin tämä, mutta tämä on nyt jo totta. Me ollaan aikaisemmin tuolla niin sanotussa entisessä elämässä paljon operoitu myöskin Harpal-areenan VIP-aitioiden kanssa. No niin kuin kaikki tietää, niin tällä hetkellä sattuneista syistä ne on tauolla. Palaamme siihen asiaan, jos tilanteet muuttuu, mutta nykyisin meiltä saa myöskin Tampereen Nokia-areenaan erinomaisia aitioita, että jos jollain on tarvetta tai haluaa vaikka pikkujoulut järjestää aitiotapahtumana Nokia-areenalla, niin Nokia-areenan sivuiltahan löytyy aika huikeaa kattausta tällä hetkellä. Tässä noin nopeasti kokonaisuutenaan se paketti, mikä tähän kohtaan ehkä kannattaa Top Launchesin puolelta kertoa. Vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitos kaikille kuulijoille. Kiitos Tero. No mitä? Tuliko kysymyksiä Terolle? Tai olisi kiva kuulla, että miltä nämä tarjonnat kuulosti. Näitä tiloja on jonkun verran käytetty ja kaikki on aina toiminut kyllä hienosti, että hyvin on pelittänyt. Kiitos kovasti ja mukava kuulla. Ei ole suotta, Top Lounge siellä ihan kärkipaikoilla, samoin kyllä kuninkaanlohetkin suositusten väärässä, että kannattaa käydä katselemassa kaikkien partnereiden suosituksia sieltä meidän sivustolta myös, niin sieltä löytyy muidenkin kokemuksia. Kiva kuulla Mia, että sulla on ollut hyviä kokemuksia. Te voisitte oikeastaan, jos haluaisitte jakaa vähän ajatuksia noista, minkä tyyppisiä pikkujouluja olette järjestämässä tai mitä teidän työpaikoilla pikkujouluista nyt mietitään, että ilmeisesti olette ehkä järjestämässä jotain. Haluaisiko joku kertoa? No, mä voin kertoa sen verran, että tämän vuoden osalta pikkujoulusuunnitelmat on jo valmiit ja pikkujoulut aiotaan vihdoin ja viimein järjestää, että uskoisin, että aika moni muukin tänä vuonna haluaa pikkujoulua jo vihdoin viettää, kun on ollut kaksi vähän kuivempaa vuotta sillä saralla. Ja yleensä pikkujouluja aletaan valmistelemaan aina jo tuossa alkuvuodesta, koska kuitenkin tilaa tarvitaan noin 130 hengellä, niin sitten pitää olla vähän ajoissa liikkeelle ihan selkeästi. Tänä vuonnakin ehkä vähän liian myöhäinen startti, ja aika moni teistäkin kertoo, että tämän vuoden osalta jo tilattu varattu, että sinänsä pikkujouluasioita voisi ajatella ensi vuonna, että mietittäisi jo aikaisemmin, niin kuin ennen vaikka kesälomia, että kuitenkin jos on isompi ryhmä, niin sitten aika ajoissa pitää olla liikkeellä. Mutta olettaisiin, että pikkujouluja varmaan tänä vuonna paljon järjestetään, ja mun mielestä noi on kivoja noi valmiit illat, missä kaikki on mietitty valmiiksi, että sun ei tavallaan tarvitse kuin ostaa lippuja, ilmoittaa ihmisille, mihin kokoonnutaan, että aina ei välttämättä tarvitse keksiä koko repertuaari uudestaan, kun ammattilaiset on se jo valmiiksi tehnyt, että noi on kyllä mun mielestä ihan kivoja vaihtoehtoja. Ne antaa mahdollisuuden just pienemmillekin firmoille, kun ei pysty ihan koko paikkaa tai ohjelmaa itselle varaamaan, niin sitten pystyy varaamaan lippuja. Että tosiaan kivoja kaikilla partnereilla tässä nyt on näitä vaihtoehtoja valmiinakin tarjolla. Kiitos Mia, kun kommentoit. Haluuko vielä Maija tai Karita sanoa jotain? Joo, meilläkin on siis silleen mietinnässä vähän, että mitä tehdään, mutta että niin ei ole oikein vielä löytynyt semmoista sopivaa. Tässä oli kyllä tosi hyviä ideoita. Kiitos. Kiitos. Karita täällä, hei. Meillä ei ole vielä ollut yhtään mitään puhetta ja en nyt yhtään tiedä, että millaisia suunnitelmia on. Just vasta oli kesäjuhlat, mutta sen takia tässä ideoita on, että kun tämä tulee ajankohtaiseksi, niin ollaan vielä hyvin alkutekijöissä, että en tiedä, onko fyysistä tapahtumaa sitten ollenkaan. Todennäköisesti jos on, niin se tulee olemaan siinä marraskuun puolella sitten, mutta hyviä ideoita tässä, että kiitoksia teille. Kiitos Karita. Tämä on tosiaan jännää, kun ei oikein osaa, mä mietin täällä toimistosissien puolellakin, että missä vaiheessa näitä vinkkejä olisi hyvä teille tarjota, että toi meidän pikkujouluosio
missä on näitä kollegojen suosittelemien partnereiden koottuja vinkkejä pikkujouluun, tiloja, ohjelmaa, lahjoja ja muuta, niin se me avataan huhtikuussa, ja sinne sitten alkaa pikkuhiljaa ripotella sieltä partnereilta vinkkejä, mutta että tosiaan osa varmaan ihan tammikuussa jo tai vuoden alussa suunnittelee, ja osalla ei ole vielä mitään käsitystäkään siitä, mutta että hyvä, että näitä tietoa on nyt tässä tarjolla. Onko teillä partnerit jotain kysyttävää, mitä te haluaisitte kuulla vielä meidän toimistosisseiltä pikkujouluun liittyen? Tero Lyyrä voisi sen verran kertoa niin sanotusta isosta kuvasta, millä ainakin meidän pulpetilla tällä hetkellä näyttää, meillä on ainakin tuonne syys-lokakuulle niin erinomainen varausaste ja parempi kuin koskaan voi sanoa, ja se on aivan mahtavaa, mutta sitten sellainen pieni, jos ajatellaan koronan ennen olevaa aikaa, niin pikkasen ollaan ehkä perässä pikkujouluvarausten kanssa, ja meidän pulpetilta ainakin on näkynyt kyllä se, että osa yrityksistä, ei suinkaan kaikki, mutta osa on hieman ollut varovaisia liikkeelle lähdössä ja ilmeisesti halunnut lomien yli katsoa vielä, että mihin tämä maailma on menossa, mutta nyt on kyllä sanotaan viime viikko puolitoista, niin on ollut hyvin aktiivista silläkin puolella, mutta voisin vielä kannustaa, että meilläkin on vielä muutamia ihan hyviä ajankohtia varattavana, että jos jotain tarpeita on, niin kannattaa kyllä kysästä, mutta tällä hetkellä niin on ainakin meillä se, että kurvin kysyntä päällä, että kalenterit elää koko ajan, mutta vielä ehtii. Ja Terolle ja kaikille muille partnereille ja teille toimistosisseillekin vinkiksi se, että kannattaa käydä laittamassa sinne, että jos on jotain tosiaan niitä huippuhyviä päiviä, semmoisia suosittuja päiviä vielä teilläkin siellä Top Launchilla varaamatta, niin niistäkin voi laittaa viestiä sinne meidän pikkujoulu-uutistaululle. Että sitten taas toimistosissit, niin voitte sieltä käydä katselemassa, että kun tulee ajankohtaiseksi se oman tilaisuuden järjestäminen, ja sitten tuntuikin, että alkaa olla kaikki paikat jo varattu ja ideat viety, niin sitten siellä toimistosissien pikkujouluvinkeistä saattaakin löytyä sitten just teille se hyvä sopiva setti vielä tarjolla. Oliko muuta partnereilla vielä tai toimistosisseillä? Mä voisin näyttää tuolta vielä tuon meidän sivustolta tämän, mistä puhuttiin äsken. Eli täällä on nämä vinkit, mitä kollegat voivat käydä täällä jättämässä. Tai tekin voisitte mielellään jättää tänne sitten, kun olette niitä pikkujouluja tai mitä tahansa muita tapahtumia järjestäneet, niin tänne kollegoille sitten kokemuksia ja vinkkejä niistä, että mitä on ollut hyviä yhteistyökumppaneita tapahtumiin. Tästä voi käydä jättämässä ohjelmista ja lahjoista. Nämä on siksi vähän erillään noista muista, koska näistä kysellään vähän eri asioita, eri tietoja, niin tämä on kätevämpää, että nämä ovat näin täällä erikseen. Ja täältä voi sitten miettiä, että jos haluaa vaikka musiikkia nyt sinne omaan tapahtumaan, niin täältä sitten, ellen väärin muista, niin tämä onkin Maijan vinkki, tämä huilun soitto on enäällä, muistan oikein, mutta täällä on hauskoja, hyviä vinkkejä ja löytyy tosiaan partnereittenkin sitten tarjonnasta tietoa, ja täällä on sitten tämä vanhempi pitkään ollut työkalu, jos on sitten kattavammin kaikkia sitten tiloja ja ohjelmaa löydettävissä. Sitten piti vielä mennä tänne katsomaan näitä ideoita pikkujouluihin, eli tämähän on tosi kätevä paikka käydä katsomassa just niitä viime hetken vinkkejä. Ylipäänsä tästä löytyy sitten toimistosissien suosittelemien partnereiden ideoita pikkujouluun kätevästi listattuna yhteen paikkaan. Ja täältä löytyy nyt sitten näiden tänäänkin esittäytyneiden partnereiden tietoa ja materiaalia, muun muassa näitä, mitä nyt tässä nähtiin. Taija. No. Taija. Niin. Voisin vielä yhden, tuossa tuli nyt mieleen, mitä en ehkä nostanut meidän puolelta esille, niin vielä kertoa. Eli meillä on jonkun verran jo varattuna ja pystytään vielä tekemään, jos jollain on semmoiseen kiinnostusta. Me ollaan tehty asiakkaille niin, että asiakkaat on tarjonnut
joko henkilökunnalleen tai sitten asiakkailleen, tai sitten vaihtoehtoisesti sekä että, niin tämmöisen NS Private joulukonsertin. Meillä on huippuesiintyjiä jouluteemaisiin konsepteihin Astorian saliin, ja siellä on aina mukana tämä kaikki meidän huipputekniikka, ja siellä on muutamat yritykset nyt varannut itselleen tämmöisiä tilaisuuksia, mihin he tuovat asiakkaansa ja tai henkilökuntansa, ja se on puhtaasti sille yhdelle yritykselle räätälöity se tilaisuus, ja siellä yritys pystyy sitten vaikuttamaan totta kai suoraan myöskin siihen artistiin, jonka ympärille se rakennetaan, mutta tämmöinen mahdollisuus on myöskin, jos jollain tämmöiseen on joulun alla kiinnostus. Hyvä vinkki, kiitos Tero, laitetaan korvan taakse. Ja kiitän kaikkia, jotka olitte mukana, ja huomenna nähdään sitten taas uusien vinkkien parissa, jos olette sinne ilmoittautunut mukaan. Mä kiitän kaikkia. Moi moi. Kiitoksia. Kiitos. Moi. Kiitos, moi moi.